Mulla on ihan normaali suomalainen perhetausta, että semmonen raitis koti oli ja tälleen, mutta vuonna 1998 sitten asiat muuttui, kun isä sairastui vakavasti. Teki liikaa töitä ja tuolla ja masentui sitten tästä ja päättyi syksyllä ratkaisuun, että tekee itsemurhaa. Minä heräsin silloin yöllä semmoisen painajaisuneen, että isä oli hirvittänyt itsensä. Mä sitten pomppasin siitä sängystä ylös ja kävelin olohuoneeseen ja äiti juoksi sieltä takapihalle. Ja siinäpä se painajainen olikin sitten muuttunut tosi elämäksi. Siinä tietysti niin menee nuoren ihmisen elämä, 14-vuotias oli silloin. Se menee ihan sekaisin. Ja minä sitten tein semmoisen ratkaisun, että minä sen sure tätä, vaan rupesin kovettamaan itteeni ja turvauduin alkoholiin 14-vuotiaana ja ruvettiin kiljua keittelemään ja tuomusta ja kaikkeen semmoiseen turhan päivässä käytin energiaa, ettei jos aikaa niin ajatella tosi elämää, miten asiat on. Siitä lähti sitten elämä valumaan pikkuhiljaa käsistä. Ammattikoulussa oli jo ihan oikeastaan alkoholisti ja siinä tuli sitten pilvi ja kaikki pillerit kuvioihin. Ja ammattikoulu sai käytyä, mutta sitten se koitti työttömän arki. Ei ollut oikeastaan haluakaan enää eikä voimia. Päihteet oli niin paljon mukana elämässä. Ei oikeastaan jäänyt aikaa eikä ollut niin kiinnostusta mihinkään muuhun. Siitäpä se lähti sitten valumaan pikkuhiljaa. 2006 vuonna sitten minä kuulin lapsuuden ystävältä, se oli silloin kesällä tullut uskoon. Kertoi mulle Jeesuksesta. Ja se pisti niin vihaksi se, kun mulle sanottiin Jeesuksesta, että mä hyökkäsin sen kaverin kimppuun. Siinä on vaan nimi, jossa on se voima, mikä riissuu meidät. Olkoon miten kovaa kuori tahansa päällä. Niin Jeesus murtaa sen kuoren ja se sattuu, mutta hyvällä tavalla. Siitä alkoi semmoinen mielenmuutos ja yhtäkkiä mä huomasin, että mä kärsin aika paljon ja synnintunnosta ja en tietenkään silloin käyttänyt nimeä synnintunto, vaan mulla yhtäkkiä alkoi omankunnan tuskat olemaan juoputtelureissuja ja pilvenpolttelu ja tämmöisten jälkeen. Siitä alkoi semmoinen etsikkoaika sitten ja 2007 vuonna uskaltautui seurakuntaan menemään ja puolet ajasta mä pystyin siellä olemaan ja sitten oli pakko lähteä pois, että tuntui, että mä en kuulu sinne, että oli liian syntinen tänne näiden hyvien uskovien joukkoon. Lähdin horttoilemaan sieltä pois, mutta se kumminkin niin vaikutti vielä syvemmin siihen, että mä rupesin entistä enemmän ajattelemaan omaa elämästä, missä tässä mennään. Samaan vuoden keväänä sitten yhden kokouksen päätteeksi niin menin sinne eteen. Toistin perässä syntisen rukouksen ja antoi elämäni Jeesukselle siinä 2007 keväällä. Ja voin sanoa, että oli kevyt olo, kun nousin sitä penkistä ja semmoinen ilo syttyi sisälle. Ja ihan mahtavaa oli kävellä sieltä seurakunnasta ulos uutena ihmisenä. Ja sitä ei valitettavasti kestänyt kuin sen kuukauden verran. Yksi juopottelureissu sitten, kun sorruin, niin se pilasi ja mä en osannut käsitellä sitä tunnetta, mikä sitä jäi, eli ihan kauhea synnintunto. Mä vajosin sitten 3 vuodeksi vielä niin syvemmälle huumemaailmaan ja siinä tuli kaikki piikkihuumeet, amfetamiini, subuteksi ja kaikki tuommoiset kuvioita. 2010 keväällä mä sitten olin jo ihan täynnä, mä olin niin rikkinäinen ihminen ja oli kaikki ahdistukset ja paniikkihäiriöt ja psykoosioireet ja tuommoiset oli.
mä sitten yhden Pellen menneen juopotteluillan jälkeen tai päätteeksi yksi uskova ystävä oli siinä, mä pyysin, että nyt oikeasti rukoile minun puolesta, että nyt mä oon valmis luovuttamaan kaiken. Silloin alussa jäi jotain kesken. Siinä rukkoiltiin sitten ja mulla selvisi pää siitä humalatilasta ja tälleen menin tämän uskovan ystävän luokse siinä sitten yökyllä. Aamulla kun mä heräsin, niin mä vähän aikaa silleen yritti vihollinen kuiskutella korvat, että ootko nyt ihan varma. Mä että no oon. Ja siitä alkoi se parannuselämä sitten, joka on kestänyt tähän päivään, vaikka on kompurointeja tullut niin jokaiselle uskovalle tullut. Että tähän päivään asti on kestänyt. Jeesus on todellakin se tie, totuus ja elämä. Sen takia meillä on tämä maanpäällinen elämä. Me löydettäisiin Jeesus tie taivaassa ja Isän luokse. Sitten jonakin päivänä, kun aika jättää. Jeesus on minun Herra tänä päivänä. Toivon, että on jokaisen muunkin täällä oli. Ja jos ei ole, niin tänään voidaan tehdä muutosasia. Amen.